Haluatko Jenni kertoa jotain niistä peleistä? Joo, silloin kun me asuttiin tuolla Itkonniemellä, niin mä en muista, oliko meillä välttämättä nämä kummatkin, mutta muistan, että tämä meillä ainakin oli. Ja tästä mun lemppari Arkane-pelit oli just sitä Mortal Kombat 2, 3, Primal Rage ja Rampage. Pelit ei tee väkivaltaisia ihmisiä. Ne on vain pelejä. Niin, eli se, siinä on niin kuin se pitää vaan tiedostaa, että ne on vaan pikseleitä, että ei siinä niinku ketään oikeasti tapeta. Että. Ja nyt jos katsotaan vähän tuonne hyllyn päälle. Meillähän on ollut useampi PlayStation 2. Olemme kuluttaneet niitä vähän loppuun. Eli käytännössä optiset asemat on väsähtäneet. Ja, jos en ihan väärässä ole, niin tämä taitaa olla minulla kolmas PlayStation 2 fättimalli. Ja tämä yksilö on sinänsä mielenkiintoinen, että tähän voisin kertoa vähän taustaa, että tämä taitaa itse asiassa olla sinun enolta ostettu yksilö. Ja tämä on ihan niitä alkupään malleja, niin vähän vaikuttaa, että nämä alkupään mallit ehkä oli kaikista lujimpia. Että se vieläkin pelittää hirmu hyvin ja sulla on se Se slimmalli. slimmi malli, mutta siinä jo alkaa se asema tekee temppuja, että se vaatii lisäpaino siihen luukun päälle, että se Niin. toimii, mutta se toimii. Tästä. Pepe Boy. Minun lempparipelejä. Se Jenni ekan peli ja sitten iskä sen sinun jälkeen. Ja. Joo, aloita vaan sitten. Tämä on arcade-versio. Sitä on. Siisti. Tää on hieno. Ai että tää on hyvä. Press jump button to start the game. Painapa jotain nappulaa. Niin, mun mielestä, Vai että... mistä tää alkaa? Pumpa paus. Noniin. No niin. Me ollaan tää King Kongi tässä. No mitenköhän tässä nyt kiivettiin? Tästä se hyppää. Ah, no ja sitten nyrkki runtua ja... Kontrollit hakuusessa. Vähät raskat kontrollit tässä. Katsotaan, saisin tää eka rakennuksen. Hyvä! Noniin. Nyt lähtee se. Tota en tuhoinut, että se olikin heli. Ui. Äkkiä syö nuo sotilaat. No niin, mennään kakkoslevyyn ja... Mitäs hyvää settiä? Mortal Kombatia. Spy Hunt. No.
2. Wizards of War. Joo. No Mortal Kombat ainakin se kataa. Rampage 2 vai mikähän se on jatkossa? Kyllähän tätä hakattiin aikana, minä hakkasin Amikalla tosi paljon. Mulla oli alkuperäisenä. Yes! Oh my god! Tää musiikki. Oh. Oi oi oi. Nice, nice, nice. Yksi ensimmäisiä pelejä, mitä pelasi, oli Mortal Kombat 3. Näytä, miten tää hoidetaan. Nice! No niin, elikkä se olisi Mortal Kombat 3. Pistää valinta siitä. Ja nämä latausaikka nyt sinä kovin pahoja ole, että aika nopeasti hän tuli vielä. Kun ajattelee, mikä ikäinen laite. Eli puhumme tästä. PlayStation 2. Parental advisory, että... Jaha. Joo. Tarkempi olen kyllä sitten, jos on todella väkivaltaisia pelejä, että... Primal Rage, ilmeisesti. Juu, eli itse olen nyt viime aikoina innostunut just sen niin tämmöisistä isoista niin monsterielokuvista, kuten Godzilla ja King Kongit ja nämä, niin tämä Primal Rage on periaatteessa vähän semmoinen, että tässä niin kuin, se on vähän niin kuin Mortal Kombat, paitsi että sinä sä niin kuin voit valita jonkun dinosauruksen tai muun, niin se on örkki-mörkki ja sitten vahvittaa toiseen niin kuin veriseen taisteluun. Että. Aha. Ja mä penskana tykkäsin tätäkin pelata aika paljon, koska kun tää maistutti niin paljon Mortal Kombatia, että... Okei. Okay. Mäkin voin tähän semmoisen muistoon kertoa, että kun aikoinaan näki Mortal Kombatin arcade-pelinä koetkoon videossa Kemissä, niin se taisi aikanaan vaihtua se peli sitten nimenomaan Primal Rageen, että se tuli seuraavana sitten. Tää tuli vuonna 94. Joo. Mä itse en Primal Ragea arcadena sillä kabinetilla en pelannut, mutta peli on kyllä tuttu, mutta en vaan jostain syystä innostunut. Ei! Tää.
piti lähteä. Kolmonen ja Jenni haukottele. Joo, nämä on selkeästi. Ehkä minun pelejä, että kun minä tykkään autopeleistä.